me alkaa normalisoimaan pikkuhiljaa tätä tuuletin business-alaa ja muuta aikuisviihdealaa. Ja ihan kaikki some-influencer-aloja myös. Mä tiedän, että osa lopettaa tässä kohtaa. Puoli aavikkoa vedettynä nenä menee kommentteihin. Päässä täysi error. Eikä sinne päähän niinku uppoa enää mikään muu. Ei estää. Mutta niin, normalisoinnilla tarkoitan sitä, että nimenomaan ei romantisoitaisi. Vaikka joo, ihan hirveästi täysin ulkopuoliset ihmiset sanoo, että tästä puhutaan liikaa, mutta mitä tästä puhutaan, niin on 93% pelkkää paskaa. Mikä ei ole eduksi yhtään kellekään. Varsinkaan heille, ketkä väärin perustein lähtee tällä alalle. Mutta aloitetaan taas vaikka tästä, että helppoa rahaa, eiks niin? Joo. Jos sä oot valmis luopumaan melkein kaikesta, mitä sä oot pitänyt yksityisimpänä mahdollisena asiana. Ja monet lähtee tälle alalle, koska on oletus, että helppoa rahaa tekemättä mitään, pari kuvaa. Tää on aika tuttu tää. Lol, sä myyt jotain kuvia. Ketä myy? Ja matkailuun niin kuin maailman ympäri ja kivoja lokaatioita ja tämähän kaikki niin kuin tulee ihan automaattisesti. Mutta jos sä oikeasti haluat alkaa tälle alalle, pohtii sitä ja menestyy, niin nämä asiat kannattaa ottaa huomioon ainakin. Eli sun pitää olla valmis tekemään töitä käytännössä 24/7 ja rakentaa, kasvattaa somea, persoonaa, brändiä, näkyvyyttä. Olla kamera edes enemmän kuin omassa elämässä. Ja sit pitää hyväksyä se, että jollain tasolla susta tulee julkinen ihminen. Ja jos sulla ei ole valmiiksi isoa yleisöä, niin se on käytännössä ensimmäinen vuosi ilman palkkaa. Tai toinen vaihtoehto on se, että laittaa ihan helvatisti rahamarkkinointiin. Koska nyt oletus on se, että otat silloin tällöin joku kuva ja pistät kanavalle ja sit jostain vaan mystisesti tulee varakkaita ihmisiä ja löytää sen sun tilin ja kiinnostuu siitä niin paljon, että ne on valmis maksaa siitä enemmän kuin ilmaisesta materiaalista. Niin ei. Jos joku maksaa ylipäätänsä kuvasta tai videosta pelkästään, niin sen täytyy olla todella spesiaali. Semmonen, mitä ei vaan löydy mistään muualta. Eli melkein niin kuin tilaustyönä tehty. Mutta mistä sä löydät sen ihmisen, ketä haluaa just sulta sen videon, eikä keltään muulta. Sitten vielä se, mistä tosi harva puhuu, eli se, miten se vaikuttaa sun maineeseen. Tuleviin työmahdollisuuksiin, todennäköisesti some-yhteistyömahdollisuuksiin tai mainosyhteistyö. Jos asuu vaikka pienellä paikkakunnalla, niin niitä huutelijoita sit riittää, voin kertoa. Vaikka lähtökohtaisesti on sen verran pieni ihminen, että kenenkään ei pitäisi tunnistaa. Kylästä, missä on about 7000 ihmistä. Ja sitten, miten paljon se vaikuttaa oman kehon näkemiseen. Se voi vaikuttaa siis tosi hyvällä tavalla tai tosi huonolla tavalla. Siinäkin voi kehittyä, mutta kilpailu on niin iso, niin mullakaan ei koskaan ollut mitään ongelmaa hyväksyä sitä, miltä mä näytän. Ihan joka kohdasta. Tällä alalla huomannut sen, että rupeaa olemaan tosi kriittinen, mutta onneksi siihen sitten nopeasti herää. Koska helposti vertaa ittees muihin. Mutta ei se onneksi kauhean kauan vaikuta. Mutta joo, ihan lemppari noissa TikTok-kommenteissa muissa on toi... Lol, ei toi oo mikään työ. Sä myyt jotain kuvia. No just, sanoi ihminen, ketä myy jotain pöllöisilmäkuvia. Mutta todellisuudessa tämä työ on, koska tätäkin on muuten kysytty tosi paljon, että mikä tästä tekee sellaisen, että ihmiset ylipäätänsä maksaa tästä. Ja joo, ei ketään maksa pelkistä kuvista, niin kuin kaikessa yksinkertaisuudessaan. Mä oon ylipäätänsä 4 vuoden aikana myynyt ehkä 10 kuvaa ja nekin on todella tarkoilla tilausohjeilla tilattu. Niin kuin todella tarkoilla, eikä se toteutus ole ollut edes ilmasta itselle. Mut joo, mitä tää työ sit on? Vuorovaikutus, läsnäolo,
tunnetta, luovuutta, psykologiaa, kuuntelua, ymmärrystä. Siis kun tämähän on palveluala, että tämä ei ole niinku mikään tehdastuotanto tai muukaan niinku tuote. Niin. Mutta tämän mä vielä sanon, että mä en tätä videota tee pelotellakseni ketään alaa miettii, mutta jos ryhdyt, niin mieti se sit kunnolla niinku itses kannalta. Et älä aloita sitä sen takia, miltä se näyttää TikTokissa tai miltä se näyttää miljoonani seuraajatilin Insta-profiilissa. Kun nääkin on siis, kaikki mitä sä näet täällä, niin on tavalla tai toisella henkilöbrändejä, vaikka ne olis aitoja ihmisiä. Kyllähän sä, niin kun sä menet töihin, niin vaikka asiakaspalvelualalle, niin sä olet siinä täysin oma itses, niin kuin aito, et sä näyttele siinä, vaan sä sisäistät sen peruskäytöstavat, kohteliaisuuden ja muut. Ja arvostat sitä, mistä se raha sulle tulee, eli asiakkailta. Eli sulla on niinku työ sinä ja vapaa-ajan sinä, ja molemmat on sun omia oikeita, aitoja persoonia. Niin aika sama pätee ihan missä vaan. Tosin tää on ala, missä menee vielä henkilökohtaisemmaksi se sisältö. Ja koska siinä on vuorovaikutus ja muut, niin se on paljon aidompaa kuin näytelty, käsikirjoitettu, ammattitiimien ohjaama joku hupin sisältö esimerkiksi hyvin usein. Mutta se, mitä sä annat toiselle, vaikka sä tykkäisit siitä, niin se on niin kuin älyttömän raskasta, se on älyttömän voimaa vievää. Ja sitten se vielä riippuu siitä, että tuleeko sä ambivertti vai mikä. Itellä on se, että vaikka mä vietäisin maailman ihanimpien ja rakkaiden ihmisten kanssa aikaa, me tehtäisiin yhdessä jotain maailman ihanimpia asioita. Se on mulle henkilökohtaisesti tosi raskasta. Se vie tosi paljon energiaa, mutta se ei poista sitä, että mä rakastan sitä. Eli nämä kaksi asiaa ei niinku sulje toisiaan pois. Kiitos, ei muuta. Hyvää päivän jatkoa. Mä olen pian mun palkkatöissä. Parantaas maailmaa ja tekemässä jotain oikeasti yhteiskunnallisesti merkittävää.